Tervetuloa kestävien energiaratkaisuiden pariin ja aurinkoenergia-osioon. Tässä tarkastellaan eri kennoteknologioita, joita meillä on käytettävissä aurinkosähkön tuotantoon. Lähdetään liikkeelle tuolta kaapion alkupäästä, eli näistä tavainomaisimmista ratkaisuista, mitä kennoteknologioissa nykypäivänä käytetään ja on viime vuodet käytetty. Eli piipohjaiset kennot. Eli käytännössä puhutaan silloin yksikiteisistä sekä monikiteisistä kennoista. Eli niillähän oli selkeä visuaalinen ero, eli tuossa monikiteisessä piissä on nimensä mukaisesti useita pieniä kiteitä, ja ne on silmin nähtävissä tuommoisena mosaikkimaisena kuviointina siinä kennon pinnassa. Ja sitten taas yksikiteinen piini, se on hyvinkin tuollaisen tasaisen värinen. Eli piihän on lähes rajoittamaton raaka-aine lähde. Eli se on hyvin yleinen raaka-aine tuolla maaperässä, mutta sen erottaminen ja puhdistaminen on sitten työlästä ja kallista. Eli siinä sen raaka-aineen puhtaus on merkittävä tekijä, koska liialliset epäpuhtaudet laskee sen lopullisen kennon hyötysuhdetta. Ja näillä on sitten suurin markkinaosuus. Eli tällä kiteisellä paneelilla se markkinaosuus on 75% luokkaa. Se on hyvin stabiili, mikä sitten antaa näille kennoille pitkän käyttöjen. Ja sitten niillä päästään kohtalaisen korkeaan hyötysuhteeseen kaupallisissakin sovelluksissa. Eli 5-20% noin keskimäärin on sitten näiden kennojen hyötysuhteet. Ja laboratorio-olosuhteissa niin yksikiteisellä piikennolla on päästy 25,6% hyötysuhteeseen ja monikiteisellä 21,3% hyötysuhteeseen. Ja tässä täytyy muistaa se, että nämä hyötysuhteet alenee, kun ympäristön lämpötila nousee yli 25 asteen. Ja näillä sitten hintakehityskin on ollut kuluttajan näkökulmasta positiivinen, eli hinnat ovat halventuneet merkittävästi viime vuosien aikana. Jos mietitään näiden yksi- ja monikiteisten piikennojen valmistusprosessia, niin niissäkin on sitten hieman eroja, jotka selittää sitten sitä väriä ja muotoa. Eli yksikiteisessä piikennon valmistuksessa siihen sulaan piihin kastetaan kide, ja sitä kidettä nostetaan hitaasti, jolloin tämä sulapii kiteytyy siihen niin sanottuun siemenkiteeseen. Ja tällä prosessilla siitä saadaan harkko tai tanko korkealaatuista, puhdasta tai doupattua piitä. Ja se pyöreä muoto tulee siitä, että kun sitä kidettä nostetaan, niin sitä samalla pyöritetään hiljaa, jotta se kiteytyminen olisi mahdollisimman tasaista.
Ja vastaavasti taas sitten monikiteisessä piissä sitä valmistus tapahtuu niin, että raaka-aine piitä sulatetaan astiassa ja noin 1500 asteen lämpötilassa. Ja raaka-aineeksi käy myös sitten näiden levyjen leikkausprosessista jäävät jäämät. Sen jälkeen astiaa ja piitä jäähdytetään hiljalleen pinnalta alkaen ja se pii kiinteytyy ja muodostaa niitä kiteitä, jotka siinä sitten on havaittavissa. Ja sitten kemiallisilla ja termodynaamisilla prosesseilla pyritään ohjaamaan ne epäpuhtaudet sinne reunoille ja sitten samalla vaikuttamaan siihen kiteiden kokoon. Eli mitä suurempia ne yksittäiset kiteet on, niin sitä paremmin se materiaali soveltuu käytettäväksi sitten näiden aurinkopaneeleiden raaka-aineena. Ja sitten sen jälkeen, kun meillä on tämä harkkomateriaalia, niin siitä sitten leikataan. Eli esimerkiksi tuossa yksikiteisempiin kohdalla siitä valmiista tangosta leikataan kiekkoja, jotka on 100-300 milliä ja paksuus 150-300 mikrometriä. Eli ne on todella ohuita. Ja näissä se valmistus on tarkkaa ja prosessi on suhteellisen hidas, joka vaatii paljon energiaa, jolloin sitten se selittää näiden yksikiteisten piikennojen kalliimman hinnan noihin monikiteisiin verrattuna. Ja sitten, kun se on pyöreä se harkko ja yleensä paneelit on nelikulmaisia, niin se aiheuttaa sitten oman haasteensa niiden sovittamiselle siihen paneeliin. Eli sinne joko jätetään tyhjää, joka sitten laskee sitä paneelin hyötysuhdetta, kun siellä on ns. Hyödyntämätöntä pinta-alaa, tai sitten voidaan siitä pyöreästä levystä leikata nelikulmaisia kennoja, mikä sitten taas lisää sitä materiaalihäviötä. Ja sitten taas tuossa monikiteisessä piissä niin saadaan tuommoisia nelikulmaisia harkkoja, jolloin saadaan se kennon nelikulmainen muoto ja se sopii sitten paremmin siihen paneelin muotoon. Ja sitä myöten tulee vähemmän hukkaa ja sitten prosessista johtuen myös valmistuskustannukset ovat matalammat. Mutta siinä sitten taas se kiteiden hajanaisuus huonontaa sitä materiaalien ominaisuuksia ja hyötysuhdetta. Eli siinä tulee sitten ero siihen hyötysuhteeseen, että minkä takia tuo yksikiteinen pii on parempi. Tarkastellaan, miten kennosta päästään moduulitasolle. Ensiksi meillä on suuri pii-valuharkko, josta tehdään pienempiä harkkoja, jotka sitten leikataan pii-kiekoiksi. Sitten me tarvitaan se P-rajakerros, jotta saadaan se valosähköinen ilmiö toimimaan, niin se tehdään fosforidiffuusiolla korkeassa lämpötilassa. Sen jälkeen lisätään metalliset johteet molemmille pinnoille. Ja nämä johteet sisältää usein hopeaa, hopean hyvien aineominaisuuksien vuoksi. Koska kennojen materiaali on suhteellisen haurasta ja herkkää ja alttiina luonnonolosuhteille, niin ne täytyy paneelissa sitten suojata kapseloimalla ilmatiiviisti lasi- tai muovilevyjen väliin. Ja sillä ilmatiiveydellä suojataan näitä materiaaleja myös hapettumiselta ja epäpuhtauksilta. Ja sitten siihen kennon
etupinnalle voidaan suihkuttaa se heijastumista vähentävä kerros, jolloin sitten saadaan pienennettyä sitä pinnan taitekerrointa ja estettyä sitä pois heijastusta siitä paneelin pinnalta. Sen jälkeen halutusta tehosta riippuen kootaan paneeli, johon tulee sitten X määrä näitä kennoja. Eli meillä on yksi kenno ja kennoista muodostuu moduuli ja moduuleista muodostuu sitten tämä aurinkopaneelirivistö. Nyt siirrytään tarkastelemaan ohutkalvokennoja. Perinteisistä piikennoista siirrytään sitten ohutkalvoteknologiaan, jossa tulee sitten vastaan uusia raaka-aineyhdistelmiä. Eli meillä on siellä amorfinen pii, mikrokiteinen pii, kupari, indium, kallium, diselenidi ja sen lisäksi vielä kadmium, telluridi. Eli ohutkalvosissa kennoissa hyötysuhteet on toistaiseksi ollut perinteisiä piikennoja matalampia, mutta niissä on olemassa suurta kehityspotentiaalia ja sekä niiden euroa per wattihinta on alhaisempi ja ne on myös materiaalitehokkaita. Ohutkalvoteknologiassa käytettävä pii on useimmiten amorfista piitä tai mikrokiteistä piitä. Ja amorfinen pii absorboi auringon säteilyä 40 kertaa tehokkaammin kuin kiteinen pii. Ja koska sen ohutkalvokennon paksuus on vain 1-3 mikrometriä, niin se tarkoittaa, että valmistuksessa tarvitaan vähemmän piitä. Ja koska se valmistustapa on yksinkertaisempi, niin se tarkoittaa halvempia tuotantokustannuksia ja sitä myötä sitten mahdollisesti halvempia hintoja kuluttajalle. Sen lisäksi nämä hyödyntää paremmin sitä auringon säteilyn spektriä. Se mikä näissä on haasteena, niin hyötysuhde laskee materiaalin heikentyessä melko voimakkaasti. Ja sitä hyötysuhdetta on pyritty parantamaan niin, että käytetään useampia kerroksia ja PN-liitoksia. Ja tandemkennoissa, jossa on amorfista ja kiteistä piitä, niin laboratorio-olosuhteissa on saatu hyötysuhteeksi 11-13% ja kaupallisissa sovelluksissa 10% luokkaa. Ja sitten näissä muissa amorfiseen piihin perustuvissa kennoteknologioissa, niin hyötysuhde on siellä 6-10% välillä. Eli aika merkittävästi jäädään näissä kaupallisten sovellusten osalta verrattuna noihin perinteisiin yksikide- ja monikide-paneeleihin. Toki näillä sitten taas on muita hyviä ominaisuuksia, eli taipuisa muoto avaa useita sovelluskäyttökohteita. Aurinkokennoissa voidaan käyttää myös useita muita materiaaleja, ja näiden ominaisuuksia voidaan säädellä tarkasti niiden säteilyn komponenttien mukaan. Eli yksi tällainen kennotyyppi on CIGS-kenno, jossa kirjaimet tulee siinä käytetyssä materiaaleissa. Eli siellä on kuparia, indiumia, galliumia ja seleeniä. Näillä on etuna se, että näitä voidaan kasvattaa useille eri alustoille, esimerkiksi ruostumaton teräs tai muovi. Ne valmistetaan pääsääntöisesti höyrystämällä tyhjiössä. Sen lisäksi ne on taipuvia ja niillä on suhteellisen korkeat hyötysuhteet.
Eli kaupallisilla ne on keskimäärin olleet tuossa 10-13% luokkaa, ja nykypäivänä on valmistajia, jotka ilmoittaa, että hyötysuhteet on siellä jo 16% tienoilla. Eli hätyytellään jo hyvinkin monikiteistä piitä. Ja laboratoriokennoilla on päästy jo 19-24%, ja siellä onkin sitten jo monikiteinen pii ohitettu marraskuussa 2013 hyötysuhteen osalta. Eli se, mikä näissä avaa mahdollisuuksia, on tämä käyttöpotentiaali. Eli ei tarvita välttämättä kiinteitä, telineitä tai muita rakenteita, johon nämä asennetaan, vaan se voidaan sitten integroida olemassa olevaan rakenteeseen, esimerkiksi peltikattoon. Eli tässä on kotimaisen Virte Solarin tuote, eli asennetaan peltikattoon tällaista aurinkokattoa, jolloin sitten saadaan siitä katosta energiaa tuottava elementti. Meillä on myös kadmiumtelluridikennoja, joissa nämä kennot kasvatetaan lasin päälle hieman yli 400 asteen lämpötilassa. Ja tuossa tuon yläpinnan tulee olla läpinäkyvää ja päästää mahdollisimman hyvin se auringon säteily läpi, jotta voidaan sitten maksimoida se auringon säteilyn hyödyntäminen. Ja näillä on päästy ihan kohtuullisen hyviin hyötysuhteisiin, noin 13-15% luokkaa. Se, mikä tässä on hieman haasteena, niin on se, että tuo kadmium on materiaalina erittäin myrkyllistä, joka sitten pitää erityisesti huomioida siinä kennojen kierrätyksessä sitten, kun elinkaari tulee tiensä päähän. Ja kadmium on sitten korvattu vaihtoehtoisilla materiaaleilla ja on saatu ihan hyviä tuloksia myös niillä. Jos mietitään ympäristönäkökulmasta, niin nämä kadmiumtelluriidikennot on kaikkein ympäristöystävällisiä siinä mielessä, että niillä on pienin hiilijalanjälki, pieni vedenkulutus valmistuksessa ja lyhin energian takaisinmaksuaika, kun tarkastellaan kaikkia näitä teknologioita, mitä aurinkoenergian hyödyntämisessä voidaan käyttää. Viimeisessä ryhmässä meillä on väriaineherkistetyt kennoteknologiat ja alkuaineista yhdistetyt 3-5 ryhmän puolijohteet ja myös keskittävät teknologiat kuuluvat tänne viimeiseen osioon. Eli väriainekennot käytetään myös nimitystä Kretzel-kennot. On suhteellisen uusi asia, eli kennojen kestävyydestä ja järjestelmien käyttäjästä erilaisissa sääolosuhteissa ei tiedetä vielä niin paljon, mutta näissäkin on etuna se, että voidaan asentaa vaikka pystysuorille seinille ja saadaan myös sitten arkkitehtonista ilmettä rakennukseen. Ja näissä myös varjossa olevat kennotkin kykenevät sähkön tuotantoon. Eli näissä kennoissa väriainemolekyylit varautuu valon vaikutuksesta ja elektroni siirtyy titaanioksidiin, jossa tapahtuu tämä varauksen kuljettaminen. Ja alkutila palautuu elektrolyytin luovuttaessa sille elektronin. Ja se, mikä näissä on hyvä, niin nämä väriaineet kykenevät absorboimaan laajan spektrin, mikä sitten taas vaikuttaa positiivisesti
hyötysuhteeseen. Ja laboratorio-olosuhteissa hyötysuhteet on siinä 9 ja hieman vajaan 12% luokkaa, eli ollaan siellä teollisen tuotannon rajalla. Ja näitä voidaan kasvattaa eri alustoille, esimerkiksi lasi ja teräs, ja niiden ulkonäköä saadaan muokattua laajalla skaalalla. Ja prosessi itsessään on halvempi kuin mitä piipohjaisilla, ja nämä käytetyt materiaalit ei ole myrkyllisiä. Ja myöskään näihin lämpötila ei vaikuta negatiivisesti, ja nimenomaan tämä lämpötilan kasvu, mikä sitten näillä piipohjaisilla paneeleilla heikkeni, vaan hyötysuhde paranee hieman lämpötilan kasvaessa. Lisäksi meillä on 3-5-ryhmän yhdistelmäpuolijohdekennoja, joissa sitten rakenne on sellainen, missä on useampi PN-liitos, ja siinä käytetään erityyppisiä puolijohteita. Näillä on päästy hyvinkin korkeisiin hyötysuhteisiin, jopa yli 30%, ja ennätys 44,7% neljän liitoksen avulla. Se, mikä näissä on ongelmallista, on se, että nämä on erittäin kalliita valmistaa johtuen kalliista materiaaleista, jota näissä käytetään. Ja senpä vuoksi pääsääntöisesti käytetään sovelluksissa, jossa raha ei ole ratkaisevin tekijä. Eli esimerkiksi avaruussatelliitit, joissa taas korkea hyötysuhde suhteessa siihen kennon painoon ja kokoon on ratkaiseva tekijä. Tai sitten näissä moniliitosaurinkopaneeleissa, joissa kustannukset saadaan laskemaan. Eli käytännössä toi maanpäällinen käyttö on nimenomaan näissä keskittävissä PV-teknologioissa, jossa sitten tätä varsinaista kennoa ei määrällisesti tarvita niin paljon. Lopuksi tarkastellaan hieman kennojen maksimihyötysuhteita ja kennojen kehitystä, jota tässä vuosien saatossa on tapahtunut. Eli kuvassa näkyvässä taulukossa on eri kennojen maksimihyötysuhteita ilmoitettu niin, että harmaalla näkyy teoreettinen maksimi, oranssilla parhaan tutkimuskennon saavuttama hyötysuhde laboratorio-olosuhteissa, ja keltaisella sitten näkyy se tyypillinen tuotantopaneeli, jota sitten markkinoiltakin pitäisi löytyä. Ja tämä taulukko on muutaman vuoden takaa, joten kehitystä on varmasti tapahtunut, mutta saatte kuitenkin jonkunnäköisen käsityksen siitä, missä eri teknologioiden kohdalla mennään ja paljonko on tyypillisestä tuotantopaneelista matkaa sinne teoreettiseen maksimiin. Eli laboratorio-olosuhteissahan hyvin usein testataan kennosta, eli testattavat kennot ovat hyvin pienikokoisia pinta-alaltaan, eli sen takia niissä päästään välillä huomattavasti suurempiin hyötysuhteisiin kuin mitä käytännössä, ja luonnollisesti sitten tietenkin siellä ei ole haitallisia olosuhteita, mitkä tähän tuotantoon vaikuttaisivat, niin hyötysuhde on sitäkin myötä parempi. Mutta lähtökohtaisesti kaikilla teknologioilla on vielä hyvinkin paljon matkaa tuon tyypillisen tuotantopaneelin ja teoreettisen tämänhetkisen maksimin kiinnikurmisessa, jolloin tietenkin taas aurinkoenergiasta tulee entistä houkuttelevampi vaihtoehto, mitä lähemmäs tuota teoreettista maksimihyötysuhdetta päästään. Viimeisessä kuvaajassa näkyy
parhaat hyötysuhteet näille laboratorio-oloissa kautta tutkimuskäytössä oleville kennoteknologioille. Eli siellä vuodesta 1975 asti on jo dataa teknologioiden kehityksestä ja luonnollisesti aikajanalle silloin tällöin on tullut uusia teknologioita, joita on lähdetty kehittämään. Ja uusiutuvan energian nousu tässä 2000-luvulla on luonnollisesti johtanut siihen, että myös aurinkoenergia-alalta löytyy uusia sovelluksia, joita voidaan hyödyntää aurinkosähkön tuottamisessa, ja se on myös positiivisesti vaikuttanut näiden vanhempien kennoteknologioiden hyötysuhteiden kasvamiseen. Ja toivottavaa toki on, että kasvu näiden teknologioiden osalta jatkuu myös tulevaisuudessa ja tulee meidän hyödynnettäväksi näissä aurinkosähkösovelluksissa.